Niiluvaari 35, nyt ei enää kuulunut, toistan ykkönen tässä ja Niiluvaari 35 siellä ei tullut tänne hyvin enää. Selvä. Eli 2,5 wattia ulkona ja hyvin kuullut tänne erinomaisesti. Ihan kun stereo. Selvä tuo Niiluvaari tässä ykkönen ja helvatin hyvin tulee, sanotaan näin. Ei oo mitään haittaa ainakaan, että ei oo puuskasitaan just tukossa. Vielä kohina saippa aukeaa ja kaikkia ja mukavasti pelittää näin ja... Joo, Iivari, kuuluu Perttaa. Morjesta. Saavut sinäkin Kuso-sessioihin. Joo, kyllä. Tää oli yllättävän korkea tämä muikon vuori, että vieläkin puuskuttaa ihan kovasti, että vauhdilla tuli ylös tänne ja meinas henki loppua puoleen väliin, mutta täällä nyt ollaan kuitenkin tällä huipun päällä. 5 ja Liedon vesitorni juuri. Niilulauri 35 yritti sua kutsua, mutta kuuliko sä yhtään? Huipun puoli. Verkko. Täysin toimiva. Tulee tänne ihan puhtaasti. Ei oo eilen, silloin viime kerralla, mutta oli eka. Pertta, Iivari! Joo, Iivari kuulee tässä. Muuten rupee lunta tulemaan tässä. Ja rupee vähän tuulemaan täällä ylhäällä, että sää huononee aika nopeassa tahdissa. Sadekuuro, mikä äsken oli täällä, niin ei ole syytä huoleen. Se meni nopeasti ohi ja samaten se yltynyt tuulenpuuska on jo lakannut, eli nyt on taas ihan tyyntä ja lumisade on lähes nollissa. Tuli perille. Hyvin tullo. Ja mitä vaivaa? Samoin tuota. Ei saa Beagle 2 millään Itä-Turkon lausten kokoitettu. Välillä tulee, välillä huonosti. Kyllä me nyt saatiin 8 kanavaa ihan kohdalleen, mutta nyt tarvitsisi päästä säätämään muita kanavia. Et saataisiko me kanavilta 1 tai kanava 4? Se on ihan saaressa puheen. Lopetetaan tää kusoilu. Selvä, Iivari, Juhono kuittaa ja auton suunta lähtee sinne päin sitten, kun täältä kallioiden päältä on taas löydetty turvallinen. Joo, selvä. Se tulee tänne muuten ihan täyttä tappi. Joo, yllättävän hyvin se kuuluu. 4 palikkaa sulla, ei kun 5 palikkaa sulla on täälläkin. Joo, ei näytä toi lumisade paljon näitä kataajuksia häiritsevä. Joo, ei. Mitäs oliko siellä joku Auranlaakson ABC:llä vai? Joo, kyllä. Et sinne sit jos viittit tulla kas, niin nää koko poppo. Alright, no mä heitän mammaa kotiin, kun se on tuossa kaupassa, niin mä pörätän sitten. Joo. Täällä ollaan Raisioiden kuvavuoria. Niin lumisade on ja ei täällä kylmä ole. Kun laittaa tämän kato tälle. Sitotaan tänne noin, joka alkaa puhumaan, kato täältä näin jähdetään tunne ja sit kun menee tänne pusikkoon, niin ei sieltä ketään kyllä löydä. Se on tämmöstä näin. No sä oot ihan kuin sotilaan näköinenkin. Noissa vaatteista. No, tää on semmonen ja sit kun naama osaa tosta ihan mustas, niin eipä hän näy kuule poikka. Jos mä sukellan tonne pusikkoon.